tänään tää on yksi peli, minkä mun yksi kaveri pakotti. Jaha. Pistä vähän ääni. Että tää on siis perus Simpsons Step Out. Se pakotti mut tekee tätä. Ihan sama. Oikeastaan tää on aika kiva pelikin. Ota nuo rahat. Now what can I ding dong diddly do for you? Hey everybody! Cut that out! Että tää on ihan peruspeli. Tavallaan ei oo mitään paljon sanomista, niin ehkä pitäisi olla ihan shut up. Hey! No, Jim. Go! Kato, 40 minuuttia, 35 euroa. Kakka. Että tää on siis... Oikeastaan mulla ei oo paljon mitään sanomista. Mitä toi tekee? Go! Bidi. Okei. Elikkä mä kutsuin sitä vaan Britneyksi. Fyldrake. Pelin nimi on Simpsons Step Out. Ja ehkä vois jopa Alkaa pelata vai? kyllä. Ahaa, siinä tapauksessa mä oon pitemmällä kuin sä. Bom. Missä? Tässä. En oo. No. Nyt on käynyt. No niin, me ollaan kuvattu semmonen 2 minuuttia jo. Mä en tiedä mitä mä aloitan tehdä. Niin mä en oikein... Okei, tää oli siis tässä. Hyvä yleisö, pistäkää kiltisti like. Mutta jos tykkäsit, tää oli aika tylsä video, niin kyllä mä ymmärrän. Tilaa kanava, jos tietysti haluat, mä en pakota mitään. Ja se on siis Alex Till ja moikka. Nähdään varmaan toisessa jaksossa.